Kello on kutakuinkin 12. Tervetuloa tänne Piskuiselle Kultti ry:n. Sanommeko mitä stakeksi? Sanoimme stakeksi tätä kuuntelemaan, kun keskustellaan. Ja Juha-Matias Lehtonen kertoo uusimmasta kirjastaan Sairaan kaunis. Mä oon Ulla Järvi, mä oon Tiedetoimittajaliiton pääsihteeri. Ja tämä ohjelmaosuus on tässä Tiedetoimittajaliiton tuottamaa. Me ollaan kulttuuri- ja mielipidelehteen eli Kultti ry:n jäsen ja sitä kautta sitouduttu noudattamaan journalistin ohjeita. Meidän tiedetoimittajalehti on verkkolehti. Sairaan kaunis on Juha-Matias Lehtosen tosiaan tänä vuonna ilmestynyt kirja, ihan hyvinkin uunituore. Mä voisin ensin kertoa niille, jotka eivät tiedä, kuka Juha-Matias Lehtonen on, eivät vielä tiedä, niin tämän jälkeen tietävät. Eli sä olet vuonna 1982 syntynyt Lahdessa syntynyt, eli Lahdessa syntynyt kirjailija. Sä oot opiskellut uskontotiedettä ja sä olet viime vuosina painottunut nimenomaan tiedejournalismiin. Aloitit avustajana 2007 Sity-lehdessä ja piirryit sitä kautta sitten journalismin kentälle toimittajana, joka kysyy faktakysymyksiä ja selvittää niitä. Ja sitä kautta varmaan sitten ajauduitkin tiedetoimittajaksi. Eli Juha-Matiaksen juttuja on voinut lukea muun muassa Hesarista, jossa ne jutut käsittelee juuri sellaisia kysymyksiä kuin, että sipuli aiheuttaa monille vatsavaivoja, miten ihminen voisi pystyä syömään sipulia tai kysymyksiä, että mitkä ravintolisät oikeasti tukee treeniä eikä vaan uskomusten mukaan. Niinpä oli aika loogista, että vuonna 2021 sulta ilmestyi ensimmäinen tietokirja Terveys ja humpuuki, kaikki mikä on parantamisessa mennyt vikaan. Ja sen tiimoilta mekin ollaan Juha-Matiaksen kanssa keskusteltu myös aikaisemmin kirjamessuilla. Niinpä onkin ollut jännittävää lukea tätä sun uutta kirjaasi Sairaan kaunista. Tässä on ihan sairaan kaunis nainen kannessa. Mikä tämän kuvan tausta on? No, kuuluuko tästä? Kuuluu. Ensinnäkin kiitos hienosta esittelystä. Se on muokattu kuva 1700-lukulaisesta aatelisnaisesta, mikä hänen nimi nyt oli joku Jyllenbori. Joo, Antoinette Virginia Jyllenbori. Todennäköisesti sairaanrikas. toi Instagramin Yassify Finland-tiili eli Romy Räihälä muokkasi siitä tällaisilla äärimmäisillä kauneusfilterivirityksillä. Tästä maalauksesta tällaisen nykyaikaisen tekoälyn mielestä täydellisen kauniin version. No, objektiivisesti sanoen hän varmaan edustaa sellaista kauneusihannetta, eli hänellä on sopusuhtaiset kasvot. Kerrot tässä kirjassa, että jo vauva kääntää päänsä, katsoo mieluummin tällaisia symmetrisiä kasvoja. Symmetriako ratkaisee ihmisen kauneudessa? Symmetria on yksi sellainen tekijä, joka esiintyy universaalisti tällaisena kauneusihanteena ja mieltymyksenä, mutta ei missään nimessä voi sanoa, että yksilöiden tasolla näin olisi. Että se on hirveä sekasotku, että mistä yksilön kauneusmieltymykset koostuu, eikä sitä pysty edes niin kuin analysoimaan kunnolla. Niin. Sanotaan, että kauneus on katsojan silmässä, niin se ei taida olla ihan huuhaata. No ei. Toki tosi paljon kauneudesta tulee myös sitä kautta biologista reittiä, että kaikilla on kuitenkin ihmisen silmät, jos on silmät ylipäätään päässä, niin totta kai se ohjaa niitä aistimuksia myös, mutta pääasiassa meillä on hiton monimutkainen keskushermosto, ja kulttuuriperintö ja kaikki, jotka tekee kauneuskäsityksistä, yksilöllisistä kauneuskäsityksistä kaoottisia. Niin aika, se on tosi jännittävää, kun tätä kirjaa lähtee lukemaan, niin tämähän on ihan niin kuin joku sellainen romaani, että
eihän tässä ole niin kuin, että no nyt paneudumme tähän kohtaan ja nyt tuohon kohtaan, vaikka tässä on niin kuin selkeä totta kai kaava ja se, miten olet käsitellyt, kun niin kuin hyvin mun mielestä juuri aika toimittajamaisesti, näin mä sanoisin, sä oot niin kuin lohkonut ne, mistä sä lähdet ainakin missäkin luvussa ja osiossa liikkeelle. Mutta jos nyt sitten katsoo tätä kirjaa, niin täällä on lähdeluettelo. Mun oli pakko se oikein niin kuin tästä irrottaa, että se on kirjasta, niin näytetään oikein kuinka paksu se on. Siis kirjasta on tällainen siivu lähdeluetteloa. Tämä on hyvin kunnioitusta herättävä lähdeluettelo. Miten sä ylipäänsä niin kun eksyit tämän aiheen pariin? Lähtikö se jo sieltä terveys- ja humpuukikirjan teemoista vai miksi? Miksi juuri kauneutta lähdit tutkimaan? No siis toki lähti sieltä terveys- ja humpuukikirjasta, että kun tämä aihe oli niin iso, niin se ei mahtunut siihen aika tiiliskivimäiseen esikoisteokseen. Mutta ehkä se syy, miksi se ei mahtunut, oli tavallaan henkilökohtainen. Et mä oon aika monella tapaa sellainen outo tyyppi. Et mä oon niin kun sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöä ja täällä yleisö, loikkasi nuori poika, juuri kuuli sana seksuaali. Se on niin jännittävää. Joo, niin se on vaikuttanut aika paljon siihen, miten mä katson toisia ihmisiä. Et mun tapa, niin kun, se miten mä koen ihmiset viehättäviksi vaikka, on hirveän erilainen kuin minkä mä ympärilläni näen enemmistöllä. Ja mä niin kun katon tätä ihmiskunnan kauneusperinnettä aika silleen ulkoavaruuden olennon näkökulmasta, että mitä hittoa täällä tapahtuu. Ja se tavallaan niin kuin inspiroi sen, että mä nimenomaan siitä queer-näkökulmasta katson sitä historiaa ja ehkä sitten toivottavasti avaan sillä tapaa jotain uusia näkökulmia. No kerro ihan sitten, että missä kaikissa arkistoissa olet penkonut tätä kirjan taustoja? No eniten mä oon lukenut ihan Kansalliskirjaston erikoislukusalissa aikakauslehtien vuosikertoja. Et Kauneus- ja terveyslehti on sellainen, jota mä oon etenkin käynyt valtavasti läpi. Ja mikrofilmejä Kansalliskirjastossa. Iso työ on ollut Suomalaisen kirjallisuuden seuran kansanlääkintäkortistossa, jonka mä kävin koko kortiston alusta loppuun läpi tätä varten. Aika huimaa. Sehän on siis ihan valtava. No se kansanlääkintäosuus on vaan yksi seinä. Niin, vaan yksi seinä. Joo, okei. No mutta siellä on sitä kortteja ja perimätietoa ja vaikka mitä. Oliko sulla silloin jo niin kun tää tavallaan, niin kun tässä täytyy olla niin kun jonkunlainen hahmotus. Jos nyt katsotaan sisällysluetteloa, niin siellä on muovailuvaha eli ihmisen muovailusta on ehkä eka osa, sitten kakkososa on roduista kauneimmat, kolmas osa on kauneuskansalaiset, sitten tulee keikailijat ja koreilijat, joka on tosi hauska luku tai osio myös. Sitten on kaunistavat elämäntavat eli aika paljon terveysvalistusta ja sitten on tämä peilitaloon eksyneet viimeinen luku, jossa mennään sitten jo niin kuin semmoiseen niin kuin vääristyneeseen aika paljon ja kauneusleikkauksiin esimerkiksi. Oliko tämä jako sulla jotenkin selvä vai tuliko sulla jotain, että ei toi mun on pakko saada vielä, tämähän osoittautuu yllättävän kiinnostavaksi? No se suunta, mihin mä menin, oli, että mä supistin kirjaa kirjoittaessa sitä, että koska mä halusin kirjoittaa tällaisen luettavan kokoisen kirjan tällä kertaa, että kynnys olisi matalampi tarttua siihen. Terveys ja humpuukin oli 550 sivua. Mutta siinäkin oli sen lähdeluettelo toki sitten. Joten ehkä se meni silleen päin, että mulla oli tyyli jotain 9 päälukua ja päätyi 6 päälukua tänne. Mä vaan poistin kaikkea, mikä mä ajattelin, että kiinnostaa vaan mua.
Niin. Niin, kirjailija joutuu tekemään tota karkeaa jakoa. Tämä, minkä ajattelin tässä lyhyen pätkän lukea, että pääsitte vähän Juha-Matiaksen tyylistä perille, kun tämä on jotenkin, niin kuin hauskasti, koska sä, tämä on niin kuin hyvin tavallaan, tai on siis ihan asiatekstiä asia ja tietokirjatekstiä, niin sitten sä saatat aina niin kuin päättää kappaleita semmoisiin hauskoihin lauseisiin, että kuten että kun tässä on tarina tai hattujen vaarallisuus, kun nyt tulee syksy ja talvi, niin tiedättehän, että hatut ovat todella vaarallisia. Et oikeastaan terveyttä tavoittelua niin ihmisen ei kannattaisi käyttää hattua, eikä miesten, koska se voi johtaa kaljuuntumiseen. No, mutta täällä on aloitettu tämä hattutarina tietenkin piispa Henrikistä, jonka Lalli Tarun mukaan surmasi, kun pyhä Henrik oli levittämässä sydänkeskellä kristinuskoa Turkuun, kun satakuntalainen Jörrikkä Lalli pilasi kaiken. Hän murhasi Henrikin Köyliöjärven jäällä ja 1200-lukulaisen legendan mukaan pani piispan päähineen omaan päähänsä. Se oli virhe. Kerskailtuaan tovin surmatyöllään Lalli huomasi, että päähine oli juttunut kiinni. Kun lakki sitten irtosi, se sulatti sisäänsä Lallin hiukset ja päänahan. Kansallismurhaajan nuppi jäi nahattomaksi kuin naudan pää. Tämä on sitä. Brändön kirkon alttarikaapin kuvassa Lalli yrittää peitellä paljasta päätään häpeillen. Mynämäen alttarin reliefissä pyhä Henrik talloo alleen avuttoman Lallin päätä. Väärä hattu väärässä päässä, siinä tarinan opetus. Taas saa syntinen ihminen hävetä. Tavallaan kyseessä oli luokkakysymys, ei helmiä sijoille, ei ruotsalaista piispanhippaa suomalaisen Jörrikän päähän. Tosi muistakaamme, että tarina on ainakin enimmäkseen fiktiota. En ole muista, että kukaan olisi näin hauskasti kertonut värikkäästi. Tai ehkä, mitä on tämä kansanomaisesti, tämä Jörrikkä Lalli, mutta tämä oli jotenkin, niin kuin, sä haluat kirjoittaa näin, niin kuin sä kertoisit jollekin kaverille tätä tarinaa. No joo, kyllä oli jo ekassa kirjassa oli selvää, että mä yritin sellaiselle, yksi tapa, miten mä etin ääntä näihin kirjoihin, oli tällainen nörtti-innostus, että kun mua itseä innostaa joku asia, jonka mä opin tai löydän, niin sitten yleensä mä rasitan sit mun ystäviä ja kumppaneita sillä, että mä selitän niille, että hei, on tällainen juttu, tiesitkö, että on tällaistakin. Niin sitten mä oon yrittänyt sen innon pitää niin kuin näissä kirjoissa. Toimii tosi hyvin. Hei, mutta sä oot taustaltasi uskontotieteilijä, tosi monta kertaa näissä kauneuteen, ulkomuotoon liittyvissä niin kuin asioissa, ihanteissa, tavoissa, uskomuksissa, niin on uskonto mukana. Siis mehän ollaan niin kuin ihan järkyttävälläkin tavalla uskonnon muokkaamia ja vaikkapa johonkin, miten naisen seksuaalisuus ja naiseus, naisen ulkonäkö määritellään, niin siihen on ollut muutamia ihan selkeästi niin kuin naisvihaa ja kirkkoisiä, jotka on sitä rakentaneet. Kuinka me ollaan niin kuin tähän päädytty? Kuinka me ollaan annettu tämän tapahtua? Kysymys, että miten me ollaan voitu antaa uskontojen vaikuttaa meihin, on ehkä sellainen, josta vain kaikkein kokeneimmat emeritusprofessorit kehtaa kiistellä uskontotieteessä. Hei, meillä on täällä, me olemme vain kirjamessuilla, me voimme keskustella. Toki se menee ohi kauneuden, mutta mitä sä ajattelet siitä, kun se tulee aika paljon täällä esille kirjassa? Joo, no tietysti uskontotieteilijänä mulla on niin kuin silmä silleen herkistynyt uskonnon roolille kulttuuri- ja aatehistoriassa ja tunnistan helposti viittauksia myyttikertomuksiin ja dogmeihin ja tällaiseen. Ja eihän me pystytä millään länsimaista aate- ja kulttuurihistoriaa ymmärtää, jos me ei ymmärretä kristinuskoa. Se on vaan kaikkialla silloinkin, kun sitä ei näe. Et mun mielestä kiinnostava esimerkki on vaikkapa tällä hetkellä paljon puhuttava läskiviha. Niin
siinäkin on kristillisiä juuria, että ehkä silleen myöhäiskeskiajalla niin tällaisissa moraalioppaissa lihavuus oli merkki syntisyydestä, että on niin kuin tällainen laiska, tyhmä mässäilijä. Ja tavallaan siitä kyllä pystyy jäljittämään suoran jatkuman tällaiseen moderniin ideaa tällaisesta itsekurin puutteesta, ja mistä nykyään sitten jauhetaan. Niin, yllättävän paljon ihmiset edelleenkin vetää yhtäläisyysmerkkejä, että me lihaavat ihmiset olemme myös laiskoja. Vaikka voi ajatella, että moni on aika ahkerasti laihduttanut esimerkiksi vuosikymmeniensä aikana. Mutta jotenkin se semmoinen, niin kuin, myös tämä koreilu ja keikailu, niin se on tässä kirjassa niin kuin hauskasti tuotu myös esille niin kuin nimenomaan näillä sanoillakin, koska näinhän meitä on niin kuin suomalaisessakin kulttuurissa opetettu, että rumat ne vaatteilla koreilee. Niin aika vanha ajatus siitä, että miksi ihminen ei saisi olla kaunis ja kaunistautua, jos hän sitä haluaa. Niin. joo, siis tällaisessa suomalaisessa aika agraarisessa perinteessä on vielä 1900-luvulla ajateltu, että kauneuden hoito on sellaista hukkatyötä ja se on pois muusta työstä, mikä on ehkä jossain tapauksessa voinut pitää paikkansakin, että kun on ollut vähäiset resurssit, niin jokainen hikipisara on ollut kallisarvoinen, mutta sitten se on niinku jäänyt ehkä elämään suomalaiseen perinteeseen, niin kuin mikä nyt näkyy vaikka Teemu Keskisarjan kommenteissa, että tekoripset räpsyy, niin se on osoitus siitä, että opiskelijat ei keskity oleelliseen. Et heidän pitäisi ennemminkin hikoilla ja kännät. Niin, ja kaikki, anteeksi, nyt tuli vaan mieleen tuhma ajatus siitä, että jos me katsomme eräitä tieteen edustajia, niin joku voisi ehkä joskus leikata hiuksensa, leikkauttaa hiuksensa siis tyyliin niin kuin parturissa. Mutta eihän me saada näin sanoa, koska nythän ei oikein sovi kommentoida muiden ihmisten ulkonäköä. Mutta näköjään se tapahtuu edelleenkin. Anteeksi? Niin tämä ulkonäön kommentointi, että eihän se meidän ajassamme oikeastaan nyt tässä ajassa ole sallittavaa, että en voi sanoa, että onpa sulla kiva paita. No, ehkä paidasta voisi sanoa. Musta sellainen suostumuksellinen ulkonäön kommentointi on ok, mutta helpostihan se menee kiusaamisen puolelle, että kun käydään arvioimaan. Että me eletään ihan hirveän tällaisessa niin kuin voimakkaassa ulkonäkövertailun kulttuurissa, jossa se menee ihan niin kuin kirjaimellisesti sairaaloiselle tasolle ja aiheuttaa kuolemia, kun ihmiset pakonomaisesti analysoi kehoaan ja ulkonäköä ja yrittää noudattaa jotain virheellistä, huonoa, epätervettä mallia. Keskisarjasta haluan sanoa, että mua on häirinnyt toi sun sanoma argumentti, koska niin kuin mä tuossa kirjassa sanoin, niin mä oon Jöröjukkien puolella. Tässä niin kuin asetelmassa näkyy vastakkainasettelu kahden tällaisen lastenloruhahmon välillä, eli Koruhanna, joka saa rangaistuksensa koreilusta, ja Jöröjukka, joka saa rangaistuksensa siitä, että ei käy parturissa tai muuta tällaista. Ja mä oon niin kuin ehdottomasti maailman Jöröjukkien ja Koruhannojen puolella ja kiusaajia vastaan. Niinpä, ja toisaalta näinhän meille helposti käy, että joku, joka kommentoi toisten ihmisten elämää tai vakaumusta tai olemusta tai mitä vaan, niin joutuu hyväksymään varmaan myös sen, että sitten itsekin altistuu. Näinhän meidän ei tarvitsisi elää. Mutta ihminen on eläin, laumaeläin, tutkii tosi tarkkaan toisen ihmisten ulkomuotoa ja tekee siitä johtopäätöksiä. Kommentointi on tyhmää ja loukkaavaa, mutta ihminen mielessään tekee näitä havaintoja. Eli siinä, että sillä tavalla me ollaan niin kuin, vähän kuin katsotaan, että syökö petoeläin jonkunlaista sulkasadon tai kapisen eläimen kehoa, vaikka muuten söisi, niin me ollaan niin kuin ihmisen elonjäämisen
näkökulmasta, niin me ollaan muotouduttu katsomaan koko ajan. Lisääntymistarve tietenkin on olemassa nuorilla ihmisillä, niin edelleen katsotaan sitä. Ja nämäkin muokkaa. Tätäkö ihmiset tavoittelee niillä kauneusleikkauksilla, joihin vaikkapa nyt MOT-ohjelmassa viime viikolla, niin itse asiassa tämän viikon maanantainahan oli tämä kauneusleikkaus. Ihmiset uhraa siis kymmeniä tuhansia euroja, jopa maksaa moneen kertaan peruttuja leikkauksiansa, joita, ja ihmisiä huijataan tällä sektorilla paljon. Siihenkö se perustuu tämmöiseen ikiaikaiseen, syvään inhimilliseen tarpeeseen näyttää joltain tietynlaiselta, jotta, koska se on niin kuin meidän päässämme tämä toisten ihmisten ulkomuodon tarkkailu. Toki ihminen on lajina ihan poikkeuksellisen tällainen sosiaalisesti tarkka ja visuaalisesti suuntautunut. Että kyllähän ne evoluutiosta kumpuu ne työkalut, joilla näitä arvostelmia tehdään. Että ne normit, kauneusnormit ei välttämättä kumpua sieltä. Ne on paljon monimutkaisempia, mutta se, että miksi me ollaan niin kiinnostuneita toisten ja omasta ulkonäöstä, niin se on kyllä hyvin lajityypillistä ja universaalia ihmiselle. Mutta sitten eri maissa. Puhutaan vaikka ihmisen ihonväristä. Siitäkin tehdään päätelmiä, on kautta aikaan tehty päätelmiä. Sillä on puolusteltu orjuutta ja niin kuin tosi julmia asioita ja julmia tekoja, tosi julmia puheita tässä meidänkin ajassamme edelleen, joka tuntuu niin kuin ihan suorastaan järkyttävältä, että miten niin voidaan tehdä. Mut joidenkin mielestä se on vaan niin kuin ok. Sä puutut tähän tässä kirjassa myös siihen, että niin kuin tosi voimakkaasti otat kantaa näihin asioihin. Tämä oli sulle varmaan niin kuin aika tärkeäkin asia. No joo, totta kai ja vaikea asia. Tietysti kun valkoisena kirjoittaa ei-valkoisten asioista, niin hirveän silleen tarkasti on täytynyt tehdä taustatyö ja lukea tutkimukset ja kuunnella ihmisiä. Mutta onhan se ihan selvä, että samoin kuin se kristinusko, niin myös rasismi, tällainen valkoisuuden korottaminen on erottamaton osa tätä meidän aate- ja kulttuurihistoriaa. Että sen juuret menee tuhansien vuosien taakse tällaisten virheuskomusten, että ihonväri kertoo jotain tiettyä terveydestä tai älystä tai muusta, mutta varsinaisesti se pääsi käyntiin vasta modernina aikana 1800-luvulla. Tällaiset itseä täynnä olevat setämiehet alkoi luokittelemaan ihmisrotuja tällaiselle kuvitellulle evoluutioaskelmille ja sen mukaisesti sitten oikeuttaa eri ihmisten erilaista kohtelua. Jotta ei päätettäisi keskustelua ihan tällaiseen niin kuin, näihin niin kuin surullisiin asioihin ja sairaisiin piirteisiin meidän kauneusihanteissa ja ulkonäköestetiikassa, niin mitkä on ollut sun mielestä niin kuin hauskoja huomioita, että mehän myös niin kuin koristaudutaan ja keekoillaan myös toisiamme viehättääksemme, että mitkä on sun mielestä ollut semmosia, niin kuin, että vau, ai tosta toi tulee. No siis mua ihastuttaa siis ylipäätään se, että kaikkina aikoina on ollut moninaisuutta. Et kun puhutaan, että on eri aikakausien normeja, niin ei ne normit ikinä ollut aukottomia, vaan meitä kapinallisia on aina ollut jokaisessa yhteiskunnassa. Et ehkä se kapinointi on nykyään helpompaa kuin joskus uuden ajan alussa, koska yhteiskunta on tasa-arvoisempi. On mahdollisuus suuremman osan väestöä tehdä päätöksiä ulkonäkönsä suhteen. Et sit eri asia on ollut joskus 1500-luvulla, kun sellainen todella ohut ylimysten kerros on päässyt harrastamaan ulkonäkötyötä. Ja sitten, niin varmasti sielläkin on ollut kaikenlaista kapinallisuutta, talonpojat pukeutunut hassusti tai rikkonut odotuksia, mutta niistä on sitten vähemmän jäänyt ehkä tietoa. Niin, ihan totta. Tämäkin on aina hyvä muistaa, että jos puhutaan
monista asioista, niin se on sitä kirjoitettua tiedon historiaa. Mä luin Facebookista, että sulta on Juha-Matti Matias Lehtonen tulossa. Sä oot kuulemma solminut uuden sopimuksen, ootko? Eilen. No niin, aika tuore juttu. Edelleen, mitä sä edelleen, haluat kertoa siitä? Edelleen Tammen leirissä. Vähän erilaisia aiheita kuin mitä on näissä parisekas kirjassa kirjoittanut, mutta en kerro nyt se enempää. Vähän liian aikaista. Mahtavaa. Hei, me innolla odotetaan näiden kahden kirjan ystävät sulta lisää. Onnittelut vielä tuoreesta kirjasta ja kaikille hauskoja kirjamessuja ja antoisia lukuhetkiä. Kiitos Juha-Matias. Kiitos.